hyvää lauantaita sinne kotisohvalle. Tänään ruokana salaattia, jonka kunniavieras on tämä halloumi. Ja mitä muuta. Tämmönen löytyi kaupasta, joten miksei mukaan vaan. Apetiinan fetaa, vai mites tää virallinen nimi onkaan. Ruokajuusto, en tiedä. No, tämmönen kuitenkin. Sitten vähän viinirypäleitä voisi sopia sinne kivasti. Ja salaattina jääsalaatti sekä kiresalaatti. Ja ideanhan istutti kauhaapun päähän monnirouva, joten tattis vaan. Tulossa on hyvä salaatti. Joten eiköhän pestä nämä einekset tästä ja jatketaan sitten turbomoodin merkeissä. Noin, ne olisi kaikki kipossa. Jos ajattelin sekoittaa, niin pistää sinne vielä täältä vähän tätä öljyä. Tuomaan makua. Noin. Ja sitten katsotaan, miten tätä saisi sekoiteltua. Tavarat. Niin, melkoinen jytky tuli. Ei jaksanut asetella mitenkään nätisti, mutta siellä ne on jossain pohjalla kaikki hyvät salaatit. Nyt vaan tuli tuohon päälle. Joo, nyt me mennään tätä popsia illalla tosiaan vegeravintolaan ja kattoon Prometheus. Käykähän kaikki katsomassa Prometheus. Niin voidaan kaikki sanoa, että ollaan nähty Prometheus. Joo, jatketaan taas tästä jollain ihan muulla joskus toista. Heidou!